No harjoitukset on sujunut hyvin. On ollut semmoinen hyvä, hauska, rento meininki, että tosi kiva ollut. Ja on tosiaan reenattu nyt pitkään. Tästä tulee aivan rautainen juttu. Tämähän ei ole perinteistä musiikaalia, semmoista Broadway-laulua, vaan tässä on niinku poppia, rockia, hip-hoppia, näitä nykymusiikin eri genrejä. Meillä on Ähtärissä kauheasti osaamista. Ihan valtava määrä ja halutaan, että se näkyy. Ja halutaan tehdä niinku niin hyvää kuin ikinä vaan voidaan tehdä. Tarjota niinku pienen paikkakunnan voimin tehtyä tämmöistä suurprokkista. Just, ootteko te uloin pari, jolloin Suitsi ja Sofiana tänne päin, Marjona ja Marjoka, hemmekö sinne päin? Musikaalissa on ihanaa se, että oikein luvan kanssa se liike saa kuvastaa sitä musiikkia. Siitä tulee sellainen voimakas näky, kun musiikki ja liike menee yhteen. Ja siitä voi saada katsojakin kiinni tosi hyvin. Meidän koreografi keksi tällaisen heittäytymisen, missä mä kaadun siihen kavereiden syliin. Vähän minä sen ensin jännittää, mutta luottavaisin mieleen, että kyllä ne ottaa kopin. Oletteko valmiita? Mä kuuntelen aika paljon näyttelijöitä. Mulla tietysti on mielessäni kuva, miltä kaikki näyttää. Mä oon tämmönen visuaalinen, että mä lähden näkemään, että kuinka ne elää. Sitten haluan tarjota sen mahdollisuuden näyttelijöille, että he voi itse ehdottaa, koska mä oon huomannut, että juuri sitä kautta, kun näyttelijä jotain tekee, niin monesti löydetään niin kun se rooli minään, se sisin, että minkälainen joku hahmo on. Ja sitten, me ollaan netiivisti. Mulla on itsellä aika samanlainen tausta kuin Robin Harmalla. Olen nuorena yrittänyt vääntää rockibändin kanssa itteeni kuuluisaksi. Olen aika paljon hääkeikkaa heittänyt tässä oikeassakin elämässä. Tuttu rooli sinänsä. Nyt on semmoinen porukka, että kun niitä koutsaa tässä, niin ne ei mene tuohon lavalle vaan selviämään siitä laulustaan, vaan ne pystyy nyt niinku roolihahmon tunteet tuottamaan ja tuomaan sen tarinan, koska musikaalilaulun kaikista tärkein tehtävä on viedä sitä tarinaa eteenpäin ja tuoda sitten sen hahmon tunne siitä, niin nyt ei ole sillä lailla, että se ei katkee tavallaan se näyttelijän työ, kun tulee se laulu, mikä on haasteellista monelle. Musikaaleissa haastavinta on, että tapahtuu koko ajan ja monessa paikassa yhtä aikaa, sekä sitten myöskin täytyy saada bändi mukaan plus efektit ja nykyään langattomat järjestelmät asettaa oman haasteensa, joiden kanssa täytyy pystyä toimimaan. Vähän aikaa saa täällä taustalla yksin röhtää, mutta sitten porukka tulee tänne ja sitten kysymyksiä tulee päällekkäin. Niin se menee. Sitten se on niin lyhyt aika, nämä harkat, milloin pitäisi käydä kaikki läpi, niin se aina tuo vähän siihen haastetta sitten, että saa kaikkien näyttelijöiden asuja katsottua lävitte. Noin, hyvä. Eli mustat ballerinat käy hyvin. Joo. Ja ne on vähän semmoset, mitkä löytyykin sitten monelta itseltään. No tässä tulee varmaan aika sutina. No bändissä meillä on sitten Saunasen Heikki basso ja Puntalajoni rummut ja sitten meillä on tuo Viikerin taisto soittaa kitaraa. Sitten meillä on tämmöinen nuori, lahjakas, uusi kyky, Vesala Aatos, mikä on ihan tosi mahtavaa. Aivan loistavaa porukkaa, että Ähtärissä on sitä talenttia paljon ja on taas semmoisia tyyppejä mukana, että en ole ennemmin tiennyt, että tosiaan sieltä löytyy. Hääkeikkaa pääsee seuraamaan Ähtärihallilla. Ensi ilta on 11.11.2016 ja siitä sitten se marraskuu, joulukuu ja tauon jälkeen otetaan vielä helmimaaliskuussa 2017 uusinta. Et silloin kaikki vain häihin. No ihan hurja hyvällä fiiliksellä. Meillä on tosi hyvässä vauhissa tässä, hyvällä mallilla tää ja ootan kyllä innolla ja uskon, että tulee tupa useampana iltana täyteen. Että tästä tulee niin semmoinen kokonaisvaltainen juttu. Mä uskon, että ihmiset löytää tän ja hoksaa, että no hei vau. Tämä on...